hyvistä asemista sisäpuolella ja tässä vaiheessa siellä 3, vaan pystyykö pitämään. Perällä laittamaan asemia paremmaksi nouseen. Olemme on tässä vaiheessa jääneenä. Savolainen on ahtaassa paikassa, nyt on päässyt. Anonsitienä jäi ikään kuin padon eteen ja radalle. Sisäpuolelta tulee Kaarlela. Pystyykö Kaarlela vetää sisäradan turvin kakkospaikalle? Ja nyt mennään kakkospaikalle Kaarlelan toimesta. Nyt se ajautuu leveäksi puolestaan Saarela. Sitä muuten homma selvä. Lahtinen vetää välistä 2 ohi kuittaa, nousee kärkeen. Ja saman tien Siikavirta. Ja Siikavirta vetää tuonne ja kakkoseksi numero 5 Mika Mäkikyrö, mutta katsotaan kuinka Mäkikyrö onnistuu tuoda paikkansa pitämään. Valkkarissa lähtee. Valkkari ottaa tuon kakkospaikan, Mäkikyrö jätetään 3. Nyt 4 Marko Lindelän ja näin jälleen painutaan tuonne aivan arvottomuuden. Saa peräänsä Opelilla ajavan Joni Leskinen ja nyt mennään todella vauhdikkaasti. Leskinen kolmantena, kolmas paikalta